Niin, ja siinä se Tommi nyt sitten väsyttelee sitä. Tässä oli 5 minuutin. Meillä oli kusitauko. Ei voinut näyttää yleisölle. Niin, Kassu sai sen 6 kilosen ylös. Ja se näkyy tossa. Kassu nyt ei saa sit kämmätä. Siinä on Kassun pötikkä. Kassu taas on ja toinen mahdollisuus näyttää nyt. Liike jatkuu sitten, kun se vedetään sieltä ylös. Ei, katso, älä, anna viedä. Tulee. Ei, mutta te otatte väkisin se. Mulla pyöri vaan pinnassa. Joo, nyt on Kassulle annettu taas pieni tehtävä. Vähän kossuu siihen väliin. Ravistellaan yksi sei irti. Vittu, ei tällä kertaa. Kassu vasuri on aika paha. Mä tulisin oikealle puolelle. Älä katko siimaa, sulla on aika luokillaan se siima. Ottakaa Kassu oikeat puolet, että pääset oikealla kädellä kääntämään sen veneeseen. Nyt näkyy. Oi, tää on iso. Se on sekin. Missä on sitä kyljet kiinni? Tommi, käännä vasemmalle vapaa vähän. Taaksepäin. Vittu, älä nyt saatana pääse irti. No se ihan sama kilon ero on. On. Hieno. Jee, tätä lisää. Vittu, mennäänkö takaisin? Jatketaan lohen perässä seuraavaksi. Tommi. Niin, otetaan lohet. Mitä vikaa on eilisessä panossa? Se on tehty jo. Niin just. Se on niinku... aika helmi paikka oli. Harmi vaan ettei kaiku ollut silloin päällä. Jätkä on ihan vitusti isompi. Tapas se Tommi. Se on erittäin uhanalainen. Missä kohtaa se on paras? Ihan tosta vaan toi kurkku tolla tavalla auki. Otetaan sitten se. Se ei varmaan tykännyt. Tuleeko verta? Vähän taaksepäin, perseeseen päin. Just siitä. Ei se mitään. Ei, vaan vedä tonne syvemmälle. Ei kun, kato, odota, älä hästä. Ota tuolta. Noniin, no siinä. Kyllä lähtee. Ei mitään. Kun saadaan koukut irti, niin otetaan vielä poseeraus tossa kivasti. Otetaan kalat syliin. Se on kiinni. Tommi, kato. Niin. Olisit saanut vetää koukut suoraksi, jos sä olisit halunnut. Siimas, se on tuolla jossain leukaluun takana tai jossain. Vittu, et tää vei. Täältä ei varmaan älä vaan kiskon nyt niin siimaa. Noin. Ihan varmaan vei. Niin, ja uistimet oli Tommin. Näytäpäs tänne. No niin. Se oli Markon uistin se. Ja sitten Kassun uistin oli. Mikäs tää oli tää? Tällainen 10-senttinen meriharakka. Pyryharakka. Ei, merimetso. Tätä ei voi pitää tästä pörssistä kiinni. Joo, ei. Luiskahtaa. Niskasta kiinni. Tällainen mötkäle tuli. Tällainen perkele. Veret valuu syliin. Näin. Tuolta. Sitten siihen yhteiskuvan. On vähän pian vene siihen. Onko videokonetta päällä? Joo. Joo. Siinä se.